Hyvää torstai huomenta jokaiselle. Joo, se on tosissaan torstai ja... Olisiko torstai toivoa täynnä vai miten se sanotaan ja... Tälleen, tässä on vähän aamukahvia ja... Tälleen. Tuossa on parin tunnin päästä lähettävä keskusta ja olisi optikolle aika ja siitä sitten apteekki ja käydä edunvalvon toimistossa ja tälleen. Palatta piti IRiin ja tälle, niin kuin morjens.